Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Me on pyydetty kommentoimaan sitä ison omenan tapahtumaa, jossa nämä vartijat ottivat tämmöiset vartijan otteet ja tämän naisen kimppuun sillä lailla, että he pistivät hänet niin kuin pakkotilanteeseen. Ja tämä johti sitten tämän naisen kuolemaan. Ensinnäkin tietysti kyllä silloin aina on jotain mennyt pieleen, kun joku kuolee. Ensin tähän liittyy siis paljon semmoisia huhuja, jotka varmaan on korjattu ja on syytäkin korjata. Tämä nainen ei ollut raskaana, hänellä ei ollut lapsia. Hän oli Espoonlahden helluntai-seurakunnan joko pysyvä jäsen tai ainakin hän siihen toimintaan jollain lailla osallistui. Hän oli ilmeisesti hyvin kiltti ja lämmin sydäminen ihminen, mutta vaikuttaa siltä, että hänellä on ainakin yksi tämmöinen tapaus, jossa tämmöinen, hän ainakin antoi ymmärtää ja mies myönsi, oli tämmöinen pieni pahoinpitelytapaus. Eli toisin sanoen tällä naisella oli varmasti syytäkin olla peloissaan miesten suhteen. Hänellä oli varmaan sellaisia kokemuksia ollut sitten jo elämänsä aikana, niin hänen veljensäkin antoi vähän ymmärtää. Mutta joka tapauksessa mitenkään yksityiskohtiin ei kannata nyt tässä vaiheessa tässä asiassa mennä, koska poliisi sitä tutkii ja sitten se menee aikanaan, jos katsotaan, että on syytä riittävästi, niin sitten se voi mennä sinne oikeusistuimeen. Mutta nyt kannattaa antaa poliisille täys rauha tutkia, katsoa kaikkia videotallenteita ja muita. Tässä on sitten monenlaisille ammattilaisillekin noita videotallenteita näytetty. Sen takia on tietysti tärkeää, että on mahdollisimman paljon niitä videotallenteita, niin nähdään mahdollisimman monesta eri näkökulmasta ja mahdollisimman pitkältä ajanjaksolta, mitä siinä oikein sitten tapahtuu. Mutta se, että nämä ammattilaiset, jotka tarkastelee vain siis näitä otteita, niin sanoo, että ne otteet sinänsä oli ihan normaaleja, mihinkä vartijat koulutetaan ja myöskin poliisit. Mutta nyt on kysymys siitä, että eihän samoja otteita tarvitse käyttää kaikkiin. Eli toisin sanoen se tilanne, arviointi, se on varmasti se kaikkein tärkein. Ajatelkaa itse, jos te olette tämmöinen hyvin pelokas naisihminen, siis miesten suhteen, ja yhtäkkiä tulee kaksi vartijaa ottamaan teitä kiinni. Me emme tiedä, mikä se tilanne oli, kuka tämä mies oli, miksi väitti, että tämä nainen olisi häntä jotenkin häirinnyt. Taustat pitää selvittää tietysti, ja se asia varmasti sitten kuulusteluissa ja muissa alkaa pikkuhiljaa selvitä. Mutta että tämä nainen oli siis varmasti jonkinlaisessa pelkotilassa. Yhtäkkiä tulee kaksi vankkaa vartijaa, jotka osaa kaikki mahdolliset temput ihmisen pysäyttämiseksi ja sitten otetaan vielä kaksi vartijaa lisää. Nämä asiantuntijat sanoo, että se on niin kuin tämmöiselle, joka kiinni otetaan, että hänet poistettaisiin ostoskeskuksesta, niin mitä enemmän näitä vartijoita on, sen turvallisempaa se olisi tälle henkilölle. Mutta nyt ei mennä näihin yksityiskohtiin, koska ne varmasti tulee sitten aikanaan selviämään. Mutta se asia, mitä mä olen tuonut tässä jo monta kertaa esille, oli se, että mun nähdäkseni meidän pitäisi saada ihan toinen järjestelmä tämän turvallisuuden suhteen, siis mä olen puhunut siitä kokonaisvaltaisesta turvallisuudesta ja sen järjestämisestä Suomeen, mutta nyt jos puhutaan tämmöistä vartijoiden käytöstä ja muusta, olisi järkevää, ettei se olisi epäselvää, että näillä vartijoilla olisi siellä vartioalueella poliisin tavallaan oikeudet. Niin kuin Amerikassahan on tehty niin, että poliisilla on aina hyvin rajoitetut valtuudet, on kaupunkipoliiseja ja kaupungin ulkopuolelle, niin se poliisi ei saa mennä. Sitten on moottoritie, tämmöiset valvontapoliisit, oma juttunsa, sitten on state, eli osavaltiopoliisit ja niin edespäin. Eli
tavallisella poliisilla ei ole mahdollisuutta toimia poliisina samassa merkityksessä jossain muualla. Se on aika tärkeä asia, ettei tule sellainen järjestelmä, että ihminen voi mennä minne tahansa ja olla poliisi. Niin kuin Suomessahan tämmöinen kyllä on mahdollista. Mutta Amerikan pitää ottaa nyt ne mittasuhteet huomioon. Joka tapauksessa siellä on nyt tämmöinen järjestelmä ja se on koettu hyväksi syystä tai toisesta. Ja nyt sitten, jos Suomessa ajatellaan, niin meillähän tietysti poliisi on poliisivaltuuksissa silloin, kun hän on työtehtävissä, niin ihan missä päin Suomea vaan. Näinhän tietysti on Amerikassakin siinä merkityksessä, että jos valtuutetaan poliisi toimimaan erikseen jossain tietyllä toisella alueella, niin silloin hän on silloin tietysti myöskin poliisivaltuudet omaava. Mutta että lähtökohtaisesti on aina se paikallinen poliisi, joka hoitaa paikalliset asiat ja sitten mennään hierarkiassa eteenpäin ja FBI on sitten se korkein tutkija, ja jolla on ne kaikki mahdolliset valtuudet. Nyt Suomessa meillä on ongelmana ollut, että jokainen on varmasti sen pannut merkille, että poliiseja on liian vähän. Se on ihan sama, mitä hallituksia aikaisemmin ollut, mutta ei tämäkään hallitus, joka nyt istuu, ole niiden poliisien määrää mitenkään ratkaisevasti lisänneet. Se, että poliisista melkoinen osa on myöskin hallintotehtävissä, siitä on pitkään puhuttu, että järkevintä olisi, että mahdollisimman paljon poliisit olisivat siellä kentällä tekemässä sitä poliisin perustyötä. Nythän on tilanne ollut jo pitkään, että monilla alueilla poliisit ei pieniä murtoja tai polkupyörävarkauksia, autoanastamisia ja muuta kerkeä oikein tutkiakaan. Se on hyvin rajattua, mihinkä poliisilla riittää voimavara. Ja Suomi on aika turvatonkin niillä alueilla, syrjäseuduilla, jossa tosiaan joutuu poliisia odottamaan todella kauan. Eli esimerkiksi rikolliset saattaa, kun tietävät tämän tilanteen, järjestää jonkun vikahälytyksen toiselle puolelle toiminta-aluetta ja poliisi on siellä ja sitten toisella alueella he voivat vapaasti tehdä niitä rikoksia. Ja tämä ei ole hyvä systeemi ollenkaan. Ja Suomessa koulutetaan hyvin pieni määrä siinä merkityksessä poliisia, kun ajatellaan, miten hyvä se poliisikoulutus on, ja sitä on syytä tietysti aina vaan parantaa. Mutta se poliisikoulutus, niin mun nähdäkseni se pitäisi kytkeä yleensä turvallisuuskoulutukseen, eli pitäisi yhdistää armeijan palvelukseen, kun meillä on armeijassa näitä sotilaspoliiseja, niin heidän koulutussa pitäisi mun mielestä olla sellainen, että se hyväksytään poliisikoulutukseksi. Tehdään se niin pitkäksi, että se täyttää ne vaatimukset. Ja joka tapauksessa olisi siis järkevää, että me olisi hyvin koulutettua poliisivoimaa paljon enemmän kuin nykyisin. Ja tässä on siis mahdollisuus juuri siihen, että tämmöisetkin tilanteet vältettäisiin, kun olisi ammatti poliiseja, jotka erityisesti on myös koulutettu tämmöiseen psykologiseen silmään, että he näkevät, ketkä ja kuka on todella vaarallinen ja mitkä voimankäytön menetelmät pitää kehenkin soveltaa. Eli sehän on hankala tilanne, siis ajattelette, että joku ihminen on, käsketään poistaa ja näin poispäin. Ja tämä vartijatkin ovat saaneet tietyn koulutuksen, miten se tapahtuu, mutta siinäkin täytyy siis ilman muuta katsoa sitä tilannetta, joka tietysti on aika hankala määritellä, koska siis ihminen voi saada sairaskohtauksen, jolloin siinä ei ole paljon tehtävissä. Se oleellinen asia kai on, että tätä voimatoimien kohdetta tarkkaillaan ja hänen terveydentilansa. Mä uskon, että tämän jälkeen tähän tullaan kiinnittämään huomiota kaikissa vartioliikkeissä ja se on ihan paikallaan. Mutta se, että Suomessa on vartioliikkeiden palveluksessa henkilö, jolla on rikosrekisterejä ja muuta, niin se on kyllä aika järjetön tilanne.
Eli yleensäkin se valvonta ilmeisesti ei ole ollenkaan kaiken kattavaa, vaan päinvastoin aika leväperäistä varmaan. Eli jos me saataisiin sellainen, että tuossa varusmiespalveluksen yhteydessä tai kansalaispalveluksen yhteydessä koulutettaisiin omalta osaltaan, kun koulutetaan sotilaspoliiseja, niin koulutettaisiin heidät niin pitkälle, että heillä on poliisin pätevyys. Yhteiskunta kannattaisi maksaa se koulutus, koska ei se nyt niin paljon maksa, jos joku suorittaa tätä varusmies- tai varushenkilöpalvelusta. Eli silloin me saadaan iso joukko poliisireserviä, jota meillä kyllä tosi nytkin on, mutta silloin, jos se tehdään niin, että heillä on poliisin pätevyys, niin se on todennäköisempää, että heidät on sitten käytettävissä, mikäli määrärahoja muita on, niin jos poliisia lisätään. Mutta yksinkertainen ratkaisu tähän mun nähdäkseni olisi tämä juuri, että käytetään sekä yksityistä että valtiota sektoria työllistämään näitä poliiseja. Niin silloin me voimme kouluttaa hyviä poliiseja ison joukon, ja he jakaantuvat sitten valtion palvelukseen ja yksityissektorille. Niinhän meillä on jo monessa terveydenhuollossa ja muuallakin systeemi. Ja näin ollen meillä tärkeintä olisi, että nämä on perusteellisesti koulutettu, nämä poliisit, ja heillä on kaikki sellainen valmius, että he tosiaan ymmärtävät, miten paljon sitä voimankäyttöä pitäisi harjoittaa. Siis normaalitilanteessahan nämä otteet, joita on harjoiteltu, ne ei pitäisi aiheuttaa mitään ongelmaa muuta kuin, että ihminen pysyy paikallaan ja hänet saadaan sitten vietyä pois. Mutta on erilaisia tilanteita ja esimerkiksi tosiaan hätääntynyt ihminen saattaa sulla vaikka sairaskohtaus, jos hän pelkää jotakin tämmöisiä vartioita tai muuta. Ja kuulemma aika moni on nyt vanhempi ihminen ruvennut vähän pelkäämään. Kun ajatellaan vaikka pääkaupunkiseutua, niin sehän on sinänsä jo vaarallista. Siellä tapahtuu kaikenlaista. Mutta nyt jos vartijat, jotka ovat ronskia vartijoita, niin jos niitäkin pitää ruveta pelkäämään, niin onhan se tietysti nurin kurista. Se on sama kuin, että pitäisi ruveta suurin piirtein poliisia pelkäämään. Sen takia se koulutus tietysti täytyy olla hyvin perusteellinen. Ja siihen ei varmasti mitään estettä ole. Sitten aina on jotain tämmöisiä henkilöitä, jotka ei sovi alalle. Ja ilman muutahan siellä pitää olla siis se ehdottomuus, ettei mitään varsinaisia tuomioita ihmisellä saa olla ja rikosrekisteriä, jos hän kerran poliisitehtävissä toimii. Ja näin ollen, niin on se sitten rajoitettu poliisivaltuudet, mutta jossain tehtävässä, niin meillä siis olisi työnantajana valtio ja sitten yksityissektori, joka olisi hyvin kontrolloitu, valvottu, ketä pääsee näihin tehtäviin. Ja näin ollen ihmisillä, näillä me voisimme kouluttaa iso määrä poliiseja, todella huomattava määrä, ja maksu ja palkka tulisi osalle julkisesta rahoituksesta ja osa yksityisestä rahoituksesta. Ja silloin ne täydentäisi toisiaan. Ja oli nyt sitten vaikka mikä systeemi, niin kyllä se valvonta on A ja O. Niin että alalle tämmöisiin vartiointitehtäviin, turvallisuustehtäviin, niin eihän niihin voi ottaa henkilöä, joka on niihin sopimaton. Eli sitä pitää kyllä hyvinkin suuressa määrin valvoa, ketä sinne päästetään. Tämä kaikki nyt, mitä mä oon sanonut, tietysti on, että eikä meistä kukaan vielä kaikkia näitä yksityiskohtia tiedä, mutta tämä periaate olisi varmaan järkeä. Me tarvitaan satsausta turvallisuuteen. Me tarvittiin ennen oli näitä paikkakunnan näitä paikallispoliiseja, jotka asuu ja puuttu asioihin. Nyt on niin vähän poliiseja, että hyvä, se on aika turvatonta, monet sanoo pääkaupunkiseudulla ja monessa muussa paikassa. Myöskin pienillä paikkakunnilla elämä on aika turvatonta, koska poliiseja on niin kovin vähän. Ja nämä vartijat, niin ne vartioivat lähinnä jotain tiettyä rakennusta tai jotain tällaista.
mutta tarve olisi paljon suurempaan vartiointiin ja yhteistyöhön poliisin kanssa. Eli poliisi ja nämä vartijat, yksityiset vartijafirmat, niin ensinnäkin pitäisi olla poliisin valvonnassa, mutta ne tekisi yhteistyötä poliisin kanssa. Ja sehän olisi sellainen, joka lisäisi turvallisuutta ja veisi asioita eteenpäin. Nämä on vaikeita kysymyksiä, mutta mistään poliisivaltiostahan ei ole kysymys, jos lisätään oikeasti koulutettujen turvallisuushenkilöiden määrää. Niissä valtioissa, joissa on tähän turvallisuuteen kiinnitetty huomiota, ei puhu nyt diktatuureista, vaan näistä niin sanotuista demokratioista, niin kyllä siitä on ollut valtavasti hyötyä ja täydennystä. Niin, että saatu semmoinen turvallisempi yhteiskunta. Mutta nämä on vakavia kysymyksiä ja varmaan voimme käsitellä näitä sitten laajemmin, kun alkaa olla enemmän yksityiskohtaista tietoa. Mutta jos haluat olla minunkin kanssa näitä miettimässä, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen ja muistakaa myöskin tehdä ne ilmoitukset. Mulle kerrottiin, että moni ei ymmärrä, että pitää laittaa ne ilmoitukset päälle, niin sitten saa näitä videoita heti, kun niitä tulee, niin siitä tulee ilmoitus. Jos te ette laita ilmoitusta, niin ei tule ilmoitusta. Niin yksinkertaista se on. Niin joka tapauksessa tärkeintä olisi, että me rupeisimme yleensäkin pohtimaan turvallisuuskysymyksiä. Ne on vakavia kysymyksiä, kuinka moni ihminen tuntee itsensä tänäkin päivänä Suomessa turvattomaksi eri syistä. Ja sitten meidän pitäisi niin kuin kehittää nimenomaan sitä, että tämmöiset katujengit ja muut, että tämmöinen rikollisuus, pahoinpitelyt ja muut ja ryöstöt saataisiin kuriin. Ja se auttaisi tämmöinen systeemi, että poliisi ja nämä vartiointiliikkeet, joissa olisi pitkälle koulutettuja ihmisiä, siis ei nyt heti tarvitse niitä kaikkia poliisiksi kouluttaa, jo pelkkä yhteistoiminta, niin että ne toimii poliisin alaisuudessa, täydentää poliisin työtä, niin kyllä sillekin varmasti olisi niin sanottua markkinarakoa ja se auttaisi turvallisuuden tunteenkin lisäämistä ja ihan oikeasti turvallisuutta. Mutta palataan näihin asioihin vielä uudestaan, kun tästäkin asiasta on enemmän tietoa ja nähdään sitten aikanaan toivottavasti meille tulee hallitus, joka on kiinnostunut oikeasti turvallisuudesta eikä vaan puhu. Se puhuminen ei paljon auta. Ei ole oikeastaan tehty Suomessa pitkään aikaan oikein ratkaisevasti mitään oikeasti suomalaisten turvallisuuden tunteen ja turvallisuuden parantamiseksi. Siinä olisi paljon työkenttää ja se on täysin mahdollista saada aikaa niin, että tilanne ainakin olisi paljon parempi kuin nyt se on. Mutta kaiken lähtökohtana on se, että pitää olla valvonta, koulutus. Ja se hyvä homma on, jos tämmöisiä vartijoita muita, että siinä olisi yhteistyö poliisin kanssa. Eli heti kun tulee tämmöinen laajempi homma, niin se siirtyisi poliisijohtoiseksi. Yksittäisiä myymälävarkaita nyt ei varmaan tarvitse poliisia, mutta välillähän poliisikin kutsutaan sinne. Mutta joka tapauksessa niin tässä ollaan hyvin arkojen, tärkeiden kysymysten äärellä, koska ollaan ihmisen turvallisuustunteen kanssa tekemisissä. Kiitos teille ja jatketaan eteenpäin. Hei hei!